Jaha, katsotaan miltä ulkona näyttää yöllä. Taisi tuolla muutama tippo vettä. Okay, you too. Get to England. Yes, thank you. Bye. Se oli ensimmäinen leirintäalue. Yöpyminen, ihan jees kokemus. Vähän viileä oli yö, mutta vaatetta oli onneksi tarpeeksi. Tässä on muuten oikealla majapaikka, missä on tullut oltua yötä silloin, kun ensimmäisen kerran meni Crosslochnerille. Siinä oli äsken kyltti, joka kertoo, että Crosslochner on auki 5:30, taisi olla ilta 9. Se on aikamoissa rinteessä taloja. Toisi on rankkaa puuhaa tällä kelillä. Is it gonna rain? Yes. Rain and it's rainy and it's foggy. How cold is now? What? How cold is now? What is the temperature? 4 degrees. 4. 4. But no In the top. yes, 4. but no ice on the road. No, it's so all okay. Yes. Thank you. Lämpötila on +4, että sumua ei ihannekeli. No niin, taisi sadekin tauota toistaiseksi, mutta se voi kyllä alkaa hyvinkin nopeasti uudestaan. Sinne ylös tie vie. Voin sanoa, että ei ole pelkästään kylmän näköistä, vaan on kylmää. Neljä astetta lämmintää. Taivaalta tulee tuommoista jäistä tihkua ja siihen vielä sumu päälle, niin ei täydelliset olosuhteet. Kaivetaan kuivaa hanskaa tuolta. No niin, lämmintä on +1,9 ja täällä sataa lunta. Ei perkele, on kylmää. Jatketaan eteenpäin, niin päästään laskeutumaan alaspäin, niin alkaa lämmötkin nousee.
Täytyypä todeta, että en ole ikinä ajanut näin kylmässä moottoripyörällä. Tähän vielä pieni rantasade päälle, niin kyyti on kylmää. Tuolta tultiin ja tonne alas lähdetään pudottelemaan, niin eiköhän ne lämpötilatkin siitä nouse pikkuhiljaa. Se oli siinä Crosslochner, että kylmää oli, sumuista ei paljon nähnyt. Onneksi on tullut käyty aikaisemminkin ja hyvällä kelillä, niin tällä kertaa näin. Huomenta. Ajopäivä 19 starttaa Itävallasta ja tästä sitten suunta Tšekkeihin. Täältä menisi sitten bussikuljetus Hitlerin Kotkanpesälle, mutta se on nähty kertaalleen. Että jaha, ja sitten aletaan laskeutua alas.
Siinä on samanlainen auto kuin oli elokuvassa Paluu tulevaisuuteen. Messerschmitt vuodelta 1959. Auto- ja musiikkimuseo. Kovin on hiljainen kylä lauantai-iltana. Okei, viime hetkellä sitten vielä tiettyä. No, kiertotie vasemmalle. No niin, ja uutena maana Tšekin tasavalta.